What's up guys? Tervetuloa uuteen videoon. Tänään me ollaan tän luonnon keskellä, kuten näette. Kiitti tämmöselle vuorelle tänne metsään. Tää ei oo niin luonnon keskellä, koska tää liikkuu vaan autoi. Joo. Mutta tää on lähimpänä luotoa keskustasta, mihin me päästään. Joo. Mitä luonto merkitsee sulle? Toi on aika vaikea kysymys sinänsä. Mutta ehkä mulle semmoista... No tää nyt ei, koska täällä on autoja ja näin, mutta semmoista, kun pääsee oikeesti ihan luonnon keskelle, niin semmoista rauhallisuutta ja semmoista, niinku, että oikeesti on sille elämässä kiinni. Joo. Tai silleen vaikka, niinku, meillä on mökki niinku Lieksassa semmoisella ihan pikku semmoisella saarella, niin se, jotenkin se rauhallisuus ja se, että sun ei tarvii huolehtia yhtään mistään muusta kuin siitä, että tyyli sä syöt ja urheilet, niin se on ihan parasta. Joo. Ja... Mä sanoisin kyllä ehkä sama toi niinku, rauhallisuus ja semmoinen rauha, koska tää on kyllä ihan eri asia, koska silleen, mut silleen, että niin luonnossa pääsee vaan ihan semmoiseen omaan moodiin, että on siellä niinku, luonnon keskellä ja silleen rauhassa ja sit ei ajattele mitään muuta ja siinä pääsee tosi siihen hetkeen myös. Ja luonnossa saa tosi paljon niinku, energiaa, se on niin niinku, yllättävää kuin silleen, vaikka väsyttää ja oikeesti koulussa sanotaan silleen, että jos väsyttää meidänkin luontokävelylle, en kuuntele niitä silleen mitä, ei tää totta, mutta se oikeesti on. Tai silleen, että on niin jännä, että miten me ollaan niinku, tai silleen, että se on osa tätä maailmaa ja silleen me ollaan osa tätä maailmaa, niin me ollaan silleen yhteydessä myös luontoa. Siis todellakin, ja sit musta tuntuu, että nykypäivänä se niinku, ei vaan niinku oo tarpeeksi luonnossa. Tai tiedätkö, niin, koska ja... se myös silleen, se on niinku sinänsä tosi tärkeetä myös sille elämälle, että sä oot luonnossa. Niin, ja silleen pääset vähän niinku tosta arki kaikesta elämästä pois, kun sä niin, menet luontoon. Että se olisi tosi tärkeetä. Ja sitä pitäisi oikeesti tehdä enemmän. Musta tuntuu, että kesällä sitä tulee niinku tehtyä. Että just lähtee nytkin reissuille ja koko ajan menee vähän jossain. Niin. Sattuu. Kyllä kesäluonto on tosi eri kuin talviluonto. On. Koska kesäluonnossa tulee mulla täysin se, mutta... Niin kyllä talvellakin joo, mutta se ei ole ehkä niin syvällinen, koska sitten on silleen, on kylmä ja kaikkea. Niin ja yleensä jossain joku laskettelukeskus tai jotain, niin. Että se ei ole silleen, että mennään vaikka silleen, niin. Tälleen jonnekin istumaan tälle luontoon. Siis luonto on tosi silleen kaunista, että kun pääsee arvostamaan sitä, niin silleen pystyy silleen katsoa kaikkea silleen, että miten tää on niinku kehittynyt. Nämä puut meidän ympärillä on kasvanut täällä satoja vuosia, silleen se on hullua vaikka tajuita tommoista. Että silleen, että nääkin elää täällä. Tai niinku luonto elää tai silleen. Jep. Onko sulla niinku muuttunut käsitys luonnosta silleen niinku vuosien varrella? Tai onko sulla, ootko sä esim. Ollut ennen läheisempi luonnon kanssa? Tai jotain, tai mikä sun silleen historia on siihen? Vaikea kyllä sanoa. Just esim. Lapsuus tai niin. Jotain. Kyllä musta tuntuu, mä tosi paljon lapsena, no kun olin niin silleen leikkisä ja kaikkea, niin sit silleen mä tykkäsin tosi paljon niinku leikkiä luonnossa. Ja siis just silleen mä ajattelin, että mä oon joku ninja ja sit mä yritän liikkua silleen mahdollisimman hiljaa. Tiedätkö, leffois se, että ne tosi hyvät niinku ninjat osas liikkua silleen, että yksikään oksa ei katkee. Joo. Missä liikkuu siellä ja sit silleen juoksee jotain metsää mahdollisimman nopea silleen, että ei kaadu ja kaikkea. Mut kyllä joskus on tullut myös semmonen, että kun mun niinku perhe tykkää niinku tosi paljon luonnosta ja me ollaan silleen, niin sit lapsen myös ehkä vähän silleen semmoista lapsiangstia ja semmoista, että niinku ei, joskus ei vaikka tykännyt luonnossa sen takia, koska tuli viettää niin paljon aikaa siellä. Mutta mun mielestä nykyään, kun ei vietä niin paljon aikaa enää luonnossa, niin pystyy arvostamaan sitä vielä enemmän. Joo, valid. Entäs sulla? No mä oon syntynyt Lieksassa, se on aika silleen metsän keskellä, niin musta tuntuu, että se oli silleen mulle lapsena enemmän silleen just tärkeämpi. Ja mä harmittaa, miten semmonen vähän niin kuin vaikka luonnossa semmoinen leikkiminen hävii tälleen, kun kasvaa. Niin. Tai miten luova oikeesti oli. Joo. Et vaan keksi jotain mielikuvituskavereita ja leikki niitten kanssa. Niin. Et niinku silleen tosi nihe, että tommonen niinku hävii. On hävinnyt silleen matkan varrella tai kun on kasvanut. Jep. Niin se oli ennen paljon niinku isommassa osassa, mutta ei se sit enää silleen niin paljon. Mut sit kun just lähtee jonnekin niinku reissulle ja jää vaan kattoo jotain maisemia juomaan jotain kahvia, niin se on niinku ihan parasta. Jep, todellakin. Onko sulla mitään muistoja vaikka luontoon liittyen, mitkä sulle heti tulee mieleen? No mä en tiedä, onko niinku sinänsä luonto tietyllä tavalla, mutta laskuvarren hyppääminen, koska siinä ollaan... No kyllä on se, niin, koska on se aika silleen niin kuin... Tai niin, en kyllä mä tiedä. Kyllä silleen näet sen. Niin, niin tietyllä tavalla. Tai silleen, kun sä näet sen eri kulmasta, mikä vaikka tässä. Se on totta. Mutta siinä silleen, että miten vähän niin kuin... Niin kuin siinä ollaan niin hetkessä, ja musta tuntuu, että luonnossa myös ollaan niin hetkessä, jossa opit rauhoittumaan ja kuuntelemaan ja näin. Niin siinä on jotain yhteistä silleen, mutta ei tule varsinaisesti mitään niin kuin luonnon
Entä sul? Mulla eka tulee mieleen se, kun me oltiin siellä Tampereella riippumattomassa. Totta. Ja se oli, me oltiin semmoisella kivirannikolla ja siinä oli puita ihan siinä veden vieressä. Ja sitten me oltiin niinku yö siinä ja se oli kaunein auringonlasku ikinä ja se oli ihan parasta. Toi on eka, mikä mulle tulee mieleen, koska siinä myös rauhallisuus, yöllä kuulee vielä sitä vettä ja se on niinku sille. Tästä tulee mieleen se, kun tiedätkö, kun ihmiset yrittää nukkua ja kuuntelee tää luontoääni just eteen Lorinaan, niin se oli sen se niinku se oikeesti. Joo, facts. Niin sit silleen, se oli jotenkin niin silleen oma kokemus. Tai silleen, että musta tuntuu, kun se oli eka kerta, kun mä olin vaikka, niin mä olin ikin riippumattomassa. Ja sitten vielä tolleen, tommosessa paikassa, en mä, tai silleen ennen sitä varmaan nukkunut noin lähellä vaikka vettä. Tai tommoista niinku järveä. Niin sit se oli niin siisti silleen. Kokemus. Niin. Et nyt jos menis uudestaan, niin ei se tuntuisi samalta. Tässä oli se eka kerta. Facts. Joo. Mut kiitos, kun katsoit tämän video. Kommentoikaa alas teidän lempi luontokokemuksia ja mitä luonto merkitsee teille. Noniin. Nähdään seuraavassa videossa. Moro. Patsuu!